Shalom. Tein nyt tämmöisen videon, joka on samalla se mun oma raamatun lukemiseni, jota mä yleensä luen ihan tästä kirjasta. Tässä mulla on Toivo Koilun suuri ilosanoma. Ja tämä on suomeksi, tämä on Biblian kaltainen, mutta tämä on ehkä jonkin verran korjatumpi kuin Biblia. Lähde on siis tämä Textus Receptus, alkuteksti, joka on sama kuin tässä KJV:ssä, eli kuningas Jaakon käännöksessä, King James Versionissa. Ja New King Jamesissa. Eli siinä on se raamattu, joka on tarkkana pitänyt pintansa 400 vuotta. Se on se 1611 vuosiluku ja 1769 toinen vuosiluku näitä KJV-raamattuja. Siinä se on tarkka Jumalan sana, josta ei puutu mitään. Tästä on monellakin videolla on käsitelty tätä asiaa, mutta kuitenkin se on näitä Suomessa Biblia 1776 ja tämä ovat nämä tarkimmat käännökset. Mä jatkan tätä nyt kuitenkin tästä tietokoneversiosta. Eli tämän näköistä on Toivo Koilo ja mun kirjani on niin kuin mennyt rikki. Syy oli alun perin se, kun mä tilasin tämän Suomesta, niin se Dibarin myyjä sitten kysyi, että saako sen lähettää niin kuin avattuna. Mä sanoin, että saa. Se oli se tarkoitus, että se mahtuu kirjeen postimaksulle, eikä maksa turhaan sitten vaikka 20 € lisää se postimaksu. Mutta seuraus oli se, että tämä hajosi tämä kirja. Mutta tämä on liimaselkäinen, niin ne on monesti sellaisia, että ei se ole niin kuin täydellinen kirja. Mutta on hienoa, että sain sitten aikoinaan yhden kappaleen ostettua tätä Toivo Koilun suuri ilosanomaa. Nythän se on sitten saatavissa PDF-nä. Se on monta vuotta jo ollut saatavissa ja mulla lankesi toi tarkastajaosa. Mä silloin sitten välttämättä halusin saada tämän kirjaa ja tein paljon työtä, että mä sen sain. Jostakin nettidivarista löysin, mutta nyt mennään Jumalan sanaan tässä ja jatketaan tuosta kohdasta, missä mä oon menossa, missä on mun lukumerkkini täällä näin, eli se on toinen korintalaiskirja 12. Eli mennään My Bible appiin. Mä suosittelen tätä appia, koska vain tälle voi saada tämän Toivo Koilun suuri ilosanoman ja sitten Aapeli Sairasolo uuden testamentin. Ja mä tein tästä asennuksen yhdelle ystävälle tässä muutama päivä sitten. Ja oli niin, että sen kautta sai ne kaikki noin 10 Suomen raamattua ja noin 10 Ruotsin raamattua. Ja sen nimenomaan vanhan King Jamesin KJV sieltä saa. Ja sitten mun kautta voi saada ystäville sitten näitä uudempia englanninkielisiä raamattua, niin kuin Amplified Classic-raamatun, joka tuo esille alkukielisten sanojen synonyymejä, joka on todella arvokas. Ja Svenska Särnbibeln uusi testamentti on saatavissa. Mulla on sekin kirjana, se ei ole tässä, mutta se on mulla, koska mä yleensä luo sitä kirjana, koska raamatut on vaan niin näppäriä vertailla sitten tästä appista. Mutta mä suosittelen, että miksi ette laittaisi tämmöistä appia, joka on omavarainen. Kun tämä on laitettu, niin se ei tarvitse edes internettiä toimijakseen. Tässä on suuri ero siihen Raamattu-nimiseen ohjelmaan, joka on se LiveSearchin tai YouVersion nimellä oleva Android-raamattuohjelma. Se on se, jonka nimi vaihtuu. Se voi olla englanniksi Bible tai sitten Bibeln ruotsiksi tai Raamattu suomeksi. Niin, siinä silloin ainakin kun mä kokeilin sitä muutama vuosi sitten, niin sanahaku toimii niin, että se vaatii internetin, että se lähettää ne haettavat sanat sinne serverille ja vastaus tulee sieltä, minkä jakeihin se osui. Ja sitten se, että siinä on kirjautuminen, että mahtaakaan se ohjelma toimia ollenkaan, jos ei ole internettiä, jonka voidaan kirjautua. Tämä on lopun aika yhteensopiva, tämä My Bible. Mennäänpä tästä alta My Bible-kuvasta nyt. Mulla on täällä jo kaikki laitettuna ja tässä on nyt tämmöinen näkymä, missä on 3 raamattua yhtä aikaa. Näitä voidaan saada, näitä silataan yhtä aikaa tai erikseen sen niin kuin halutaan. Myöskin raamatun sanakirjoja sitten voidaan käyttää. Täällä on muutamia raamatun sanakirjoja. Strong on niistä kaikkein tunnetuin, mutta niitä on olemassa muitakin sitten. Ja tänne saadaan ladattua niitä lisää myöskin. Mutta sanakirjakaan ei ole se tärkein. Paljon tärkeämpi on alkukieliset sanat, joita tämä Amplifier-raamattu, Amplifier Bible, tuo esille. Ja sitten Svenska Särnbibeln. Oikeastaan me voitaisiin ottaa tuon Svenska Särnbibeln. Mä voin, tai no tehdäänpä, että antaa tuon New King Jamesin tuossa. Ja otetaan tänne Svenska Särnbibeln. Mä voin kommentoida sitten, jos siinä on jotakin näissä alkukielisissä sanoissa sitten, mitä se tuo esille. Että se on tämmöinen, että juuri tuossa niin kuin on tavallisissa suluissa toiminta alkukielisistä sanaa sitten tuossa noin.
Ja sitten jos on hakasuussa, niin kuin tässä kuvan yläpuolella, niin silloin se on kääntäjän kommentti, jonka kääntäjä on kirjoittanut. Nekin voi lähes aina olla oikein, mutta joskus ne voi olla aivan täysin väärin. Et se on mahdollista, että joskus joku raamatun kääntäjä ei kuitenkaan ymmärrä itse aivan kaikkea, vaikka ymmärtää paljon ja on Pyhän Hengen voitelossa tehnyt raamatun käännöksensä. No niin, mä tuolta napsautan tuota otsikkoa ja lähden siitä sitten vaihtamaan, niin mennään tuonne eli se on toinen korintolaiskirje, se on tossa. Ja 12, se on nyt se luku, missä tämä mun oma luku on menossa, mutta Pyhänkin haluaa, että mä toimin nyt näin. Ja tuossa vaikka heti ensimmäinen, ja muisten muut viilik, on kyllä kääntäjän kommentti, mutta niin vastentahtoisesti sitten sanoa tuon, mutta mennäpä nyt eteenpäin tästä toivokoilosta. No niin, kerskaamisesta minulle tosin ei ole hyötyä, siirryn näet näkyihin ja Herran ilmestyksiin. Tunnen miehen, joka on Kristuksessa, miehen, joka 14 vuotta sitten temmattiin kolmanteen taivaaseen, joko ruumiissa, en tiedä, tai poissa ruumiista, en tiedä, Jumala tietää. No nyt mulla on itsellä vastaus jo Jumalta, se kyllä tuli se vastaus jo tässä, kun mä otin tämän mun tabletin tähän ja rupesin tätä nauhoittaa, että Jumala haluaa, että toimitaan näin. Nyt tulee toivo koiloa sitten tästä eteenpäin tällä tavalla. Tiedän, että tämä mies joko ruumiissa tai poissa ruumiista, en tiedä, Jumala tietää, temmattiin paratiisiin ja hän kuuli sanomattomia sanoja, joita ihmisen ei ole lupa puhua. Tällaisesta kerskaan, mutta itsestäni en kerskaa, paitsi heikkoudestani. Sillä jos tahtoisin kerskata, en olisi typerä, puhuisin näet totta, mutta hillitsen itseni, jottei kukaan ajattelisi minusta enempää kuin mitä näkee minun olevan tai mitä kuulee minusta. Jotten ylenpalttisten ilmestysten vuoksi ylpeilisi, minulla annettu lihaani pistin saatanan enkeli rusikoimaan minua, jotten ylpeilisi. Tästä on varmaan monenlaisia päätelmiä, että mikä sitten on ollut tämä pistin Paavalin lihassa. Mä kyllä, mun ymmärrys on se, että se on vainot ovat ne. Että tuossa edellisessä kappaleessa oli aika paljon, toinen korintolaiskirje 11, kuinka häntä on ruoskittu ja niin edelleen. Se oli aika raju. No joo, katsotaan, onko tässä nyt jotakin sellaista sitten. Tuossa olisi nyt jotakin näitä alkukielen sanoja, niin mä vaikka käännän tämän tästä Svenska Särpiipelistä. Niin, tuossa on kuitenkin kääntäjän kommentti tosi rajun pitkä. Se ei ole varmaan, onko se niin kauhean hyvä, mutta mä otan tehdä tämmöinen 10 jakeen pötkö. Mä otan nyt vaikka ensimmäisestä 10 asti. No mä luen tästä vielä sitten tältä toiselta puolelta kuitenkin, että siihen asti. Niin katsotaan sitten ensimmäistä 10 tuosta ruotsinkielisestä. Mä käännän sen suomeksi, niin se on vähän nopea. Tämän vuoksi olen kolmesti rukoillut Herraa, että se erkanisi minusta. Hän sanoi minulle, armoni on sinulle kylliksi, sillä voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sen vuoksi kerskaan kovin mielelläni pikemmin heikkoudestani, jotta Kristuksen voima asettuisi minun asumaan. Sen vuoksi olen mielestynyt heikkouteen, pahoinpitelyihin, hätään, vainoihin, ahdistuksiin Kristuksen vuoksi, sillä kun olen heikko, silloin olen voimakas. Keskatessani olen käynyt typeräksi, te olette minut siihen pakottaneet. Minun olisi näet pitänyt saada suositusta teiltä, sillä en ole ollut millään tavalla noita korkeita apostoleja huonompi, vaikken olekaan mitään. Niin tuossa Paavali kokee itsensä huonommaksi verrattuna toisiin apostoleihin siinä mielessä, noin ihmisenä hän kokee sen, koska hän vainosi Jumalan seurakuntaa sitten ja laittoi vankilaa ja mitä kaikkea siinä olikaan. Hän oli tosi raju vastustaja, mutta Jeesus ilmestyi hänelle sitten, niin kuin tiedämme Raamatusta, Jeesus ilmestyi ja tuli kirkkaus ja näin. No joo. Niin nyt mä käännän tästä ruotsinkielestä ja katsotaan nuo alkukieliset sanat tästä.
Eli nämä on sitten tämmöisiä videoita, että tässä tulee myöskin sitten, mitä Jumala haluaa minun kautta antaa, niin nekin sitten samalla. Ja mä oikeastaan saattaa tehdä, mä kokeilen, kuinka tuleeko tuosta hyvä, jos mä otan tästä vaan nyt nämä jakeet tästä ruotsinkielisestä, katsotaan mikä anti tässä on. Niin mä kopioin tästä nämä, tällä tavalla tästä valitaan tästä. Mä painan sormella kutakin jaetta nyt vaan tässä. Mä haluan tästä nyt tuonne 10. jakeeseen asti ottaa nämä. Ja sitten mä kopioin, tai niitä on mahdollisuus verrata, mutta se on aika iso juttu. Sekin on mahdollista tehdä tässä heti, tai verrata vaikka yhtä jaetta. Voidaan katsoa se jossakin toisessa kohdassa, kuinka verrataan yhtä jaetta vaikka kaikista, vaikka nyt noin 50 raamatusta tai niistä halutuista, mistä halutaan katsoa. No niin, nyt tuossa on 10. jakeeseen asti. Mä kopioin tästä ja katsotaan, tuliko sinne nyt sitten kunnolla tuo. Niin mä käännistän tämän Deep Language-kääntäjän tästä alta. Tämä on semmoinen kääntäjä, että tämä suojaa yksityisyytesi, jos käytät tätä. Erityisesti jos on jotakin omaisuuskansan työhön liittyvää asiaa. Vaihdetaan tuosta kielis, vidis ja finis. No se oli niin pitkä, että se ei suostunut kääntää, että se on vain 5000 merkkiä, että katsotaan, ehkä se on helpointa ottaa sieltä vaan, otetaan sitten 5 jaetta ja katsotaan, menisikö se siitä. Tässä on niin pitkä tuo yksi kommentti, hän on jakeet on paljon, mutta täytyy ottaa vielä uusiksi. Tässä on niin kuin tosi paljon toisinaan sanotaan, hänen kommenttejaansa tämän Svenska Särnbibelin, eli ydinraamatun, kirjoitetaan Kärnbibel. Jos on jokin ruotsin kielen intressi, niin kannattaa ehdottomasti ottaa tämä Svenska Särnbibel. No nyt mä kopioin, ja kopioiminen lähtee tosta tuolla noin. Ja sitten nyt mä menen tänne Deep Language Appiin. Tämä on vaan tumma teema, jota mä käytän, koska se on silmille parempi. No nyt selvästi suostuu kääntämään sen, ja no tuossa on kuitenkin vastahakoisesti on kääntäjän kommentti vain. Voihan se olla, mutta se ei ole sitä niin kuin arvokasta Jumalan sanaa siinä mielessä, että kääntäjän kommentit sitten on niin kuin hyvä saarna, joka monesti on oikein, mutta täytyy kuitenkin itselläkin olla jokin kontrolli, että onko se nyt varmasti niin. Tietysti Raamatun kääntäjät, varsinkin niin kuin Aapeli Saarisalo, paljon tietää Raamatusta ja aiheesta. Aapeli Saarisalo oli itämaisten kielten professori. Siis Aapelin Saarisalossa on saatavissa tämä Aapelin Saarisalo alaviite, joka on olemassa. Voidaan siitäkin katsoa samoja kohtia. No, nyt pitäisi päästä kiinni siitä, oliko tässä nyt jotakin niin kuin arvokasta yleensä näissä jakeissa. Että jos täällä on tavallisessa suluissa olevaa sana, tuo on aika pitkä tämä, niin kuin, mitä tässä on näitä selityksiä, että tämmöinen katsoa, että hävittääkö jotenkin nuo sulut, tuossa on toi tuohon loppuun niin kuin joku kommentti tolle kohtaa ja no tuosta mä melkein nyt hyppään yli. Otetaan vaan se seuraava, koska tuossa ei ollut noita alkukielisen sanan, niin tässä seuraavassa on muutamia, aina jos mä otan tuosta nyt 6. Niin tässä on, tuossa on niin kuin vaikka min krop, minun ruumiini tai minun lihani, niin noi on niin kuin tuossa sulussa, niin mennään nuo katsomaan sieltä, käännetään nämä suomeksi. Tässäkin tulee muutamia, mutta hän vastasi minulle, minun armossani, ja tässä samalla tämä armosana sisältää kraft, eli voiman, ja semmoinen jumalallisen hyväksynnän, toi favor. Ja näin, niin tässä nyt tulee muutamia näitä alkukielen sanoja, kuten tästä nyt päästään jotakin toteamaan, niin kuin, että menhans vaarane mei, min nord, eli minun armossani, ja tämä armosana siis on riittävästi sinulle, mutta se sisältää myöskin sana voima ja sitten jumalallinen tuommoinen hyväksyntä. No mennäänpä ottamaan tästä nyt kopio ja laitetaan tämä nyt sitten tänne Deep Language-kääntäjään.
Myöskin jos sulla on jotakin tekemästä tässä Jumalan omaisuuskansan työn kanssa, niin silloin erityisesti suosittelen tätä kääntäjää, Deep Language. Ja mäkään en ole sitä alkanut maksamaan kuukausimaksua. Mä jos katsoo, olisiko se ollut 9 € kuussa aikaisemmin, ja se oli aika paljon, että mä tyydyn vaan tähän, että se 5000 merkkiä kääntää. Voi kääntää pienempiä paloja, niin se auttaa sitten. No niin, no nyt sitten tästä päästään näihin. Jos haluaisin kehua itseäni, en olisi hölmö. Onkohan tuo edes tuo kohta nyt oikein? Vaan kertoisin vain totuuden, mutta minä pidättäydyn siitä, jottei kukaan ajattelisi minusta enemmän kuin mitä he tekevät, kun he näkevät tai kuulevat minut. Ja katsotaan, tässä on nämä. Jotta en keskaisi näiden suurten ilmestyksen jälkeen, jota Paavali on juuri kuvannut jakeet 1-6 tässä hakasulussa, oli siis kääntäjän kommentti, kuten ymmärtää. Mutta sitten olen saanut piikin, no sitten se, että tämä piikki on myöskin alkukielen sana terävän seipään, lihaani, ja sitten nimenomaan ruumiin seeni tarkoittaa se alkukielen sana, saatanan lähettilään enkelin. Eli näin, eli joka lyö minua nyrkillä, tuossakin taas alkukielen sana, jotta en kerskailisi. Ilmaisu piikki lihassani. No tässä on sitten tämmöiset taas kääntäjän selvitystä, ja mä en ole varma, onko mä samaa mieltä tämän Raamatun kääntäjän kanssa tästä. Piikki lihassani ei kirjallisesti puhu piikistä, joka satutti ja aisti Paavali hänen mielestä. Se on kuva jostakin, että Paavali ärsyttävä tai hankala, kuten piikki. En tiedä, voisiko olla nyt kuitenkaan noin. Ymmärrän tuon. Tämä on enemmän kuitenkin kirjaimellisesti, mutta nämä alkukielen sanat on kuitenkin luotettavia, mitä näistä saadaan noissa tavallisissa suluissa, kuten tämä. Eli samalla tavalla toimii myöskin tämä Amplifier-raamattu sitten, josta voidaan ihan samalla tavalla ottaa ja katsoa näitä. Katsotaan, oliko alkukielen sanoja vielä tässä muita. Tässä. Mutta hän vastasi minulle minun armosta. Tani, voimastani, jumalallisesta suosiosta riittää sinulle, sillä minun voimani ja vahvuuteni on tullut täydelliseksi heikkoudessa. Eli tässä minun armostani, tuo armostani-sana sisältää myöskin nämä sanat voimastani ja jumalallisesta suosiosta. Eli kreikka ja hebrea ovat semmoisia kieliä, että niillä sanoilla on enemmän merkityksiä yleensä kuin mitä meidän suomi ja ruotsi englanti näissä kielissä on, jotka ovat esimerkiksi minun kieliäni. Niin sitten edelleen, luo vielä uudelleen 9. jake. Mutta hän vastasi minulle, minun armostani, voimastani, jumalaisesta suosiosta riittää sinulle, sillä minun voimani, vahvuuteni on tullut täydelliseksi heikkoudessa. Siksi mieluummin keskallen heikkouksillani, ja tuossa sitten kääntäjä ollaan tuonne monikossa, jotta Kristuksen voima lepäisi minun päälläni. Siksi iloitsen heikkoudesta, ja tuon taas kääntäjän kommentti hakasuluissa tämä monikko. Loukkauksista, ja sitten no, siinä sitten, tuossa ei ollut täydellinen tämä käännös, siinä on joku vivahdeero, kääntäjä on kääntynyt vain loukkauksista ja loukkauksista, mutta siinä on tietysti jokin vivahdeero täällä sitten, jos täältä katsotaan 10, niin mitä ne sanat sitten, ne pitäisi katsoa niin kuin eriksensä, ehkä melkein sanakirjasta. Joo. Svårigheter ångest. Se tuossa on pahoin pitelystä, tuolla tavalla okei. Ja Kristuksen tähden, ja sitten tässä on taas kääntäjän kommentti, Paavalin heikkoudet olivat vaikeuksia, joita hän kohtasi evankeliumin justamisen vuoksi. No, tästä mä oon samaa mieltä tämän kääntäjän kanssa, ne olivat juuri niitä vaikeuksia, minkä takia hän sai raippoja 39 kertaa ja niin edelleen. Eli Rooman valtakunta ja mitä siellä oli, ne hallitsijat silloin, niin se oli hyvin niin kuin vastaan niin kuin kristinuskoa. Paavalin heikkoudet ovat vaikeuksia, joita hän kohtasi Kristuksen, josta hän kohtasi evankeliumin julistamisen vuoksi. Tämä luettelo tiivistelmänä 11.23.30 olevasta yksityiskohtaisemmasta kuvauksesta.
sillä kun minä olen heikko, silloin minä olen vahva. No joo, näin tämä SKB, eli Svenska Särbibeln, tuo esille tässä muutamia näitä alkukesten sanojen synonyymejä ja vaihtoehtoisia merkityksiä. No mennäänpä sitten taas lukemaan sinne tänne tätä varsinaista Jumalan sanaa. Ja mä jatkan tästä. Kerskatessani olen käynyt typeräksi, te olette minut siihen pakottaneet. Minun olisi näet pitänyt saada suositusta teiltä, sillä en ole ollut millään tavalla noita Ylen korkeita apostoleja huonompi, vaikka en olekaan mitään. Onhan apostolin tunnusteot tehty keskellänne kaikessa kestävyydessä, tunnusmerkkeinä, ihmeinä ja voimatekoina. Sillä missä suhteessa olette jääneet muita seurakuntia vähemmälle, paitsi että minä itse ole rasittanut teitä, antakaa minulle anteeksi tämä vääryys. Tuossa olisi jotakin tuossa 12 jakeessa. Mä voisin ottaa ton jakeen ja katsotaan toi vaikka pelkästään tuosta käännetään se. Niin se on vähän nopeampi, jos mä sen itse käännän, niin kääntään tuon. Eli täällä on nyt näitä alkukesten sanojen merkityksiä. Se, mikä on apostolien ominaista, on tapahtunut teidän keskuudessanne kaikella sitkeydellä. Ja tämä sana sitkeydellä, siinä on myöskin merkitykset tasapainolla ja kärsivällisyydellä. Ja se sisältää myöskin luonne pysyä lujana myös koettelemuksen alla. Eli näin tämä sitkeys-sana sisältää myöskin nämä merkitykset. Ja sitten, ja merkeillä kreikaksi semeion. Painopiste on enemmän hengellisessä periaatteessa ja merkityksessä kuin itse ihmeessä. Ihmeillä, epätavallisilla ihmeillä, jotka herättävät ihmetystä Jumalan suuruudesta ja voimateolla ihmeillä, jotka vahvistavat Jumalan voiman. Emme tiedä tarkalleen, millaisia tunnustekoja, ihmeitä ja voimatekoja Korintissa tapahtui, jos Paavali mainitsi ne. Hän ei olisi sen parempi kuin vastustajansakaan. Apostolien teosta voimme lukea, miten Jumala toimi hänen kauttaan muissa yhteyksissä. Joo, se on sen taas kääntäjän kommenttia toi. Monesti voi olla oikein, mutta kuitenkin pitää myöskin itse harkita. Mutta mä luotan näihin alkukesten sanojen merkityksiin, jotka on tässä hyviä. Oliko tuossa sitten muuta? No se oli siinä. Se oli 12 jae. Ja mä pyrin tekemään näistä noin puolen tunnin videoita, katsotaan miten pitkälle päästään tässä. Sillä missä suhteessa olette jääneet muita seurakuntia vähemmälle, paitsi että minä itse olen rasittanut teitä, antakaa minulle anteeksi tämä vääryys. Katson, olen nyt valmis tulemaan kolmannen kerran luoksenne, enkä ole oleva teille rasitukseksi, sillä en etsi teidän omaanne, vaan teitä. Eiväthän lapset ole velvolliset kokoamaan omaisuutta vanhemmilleen, vaan vanhemmat lapsilleen. Mutta kovin mielelläni olen maksava kulut ja uhraava itseni sielujenne hyväksi. Jos rakastan teitä vielä enemmän, olenko vähemmän rakastettu? Tässä olisi mielenkiintoista, että tämäkin on arvokasta nykin Jamesia. Olisi myöskin ihan mielenkiintoista ottaa tuonne Aapeli Saarisolo Uusi testamentti tänne vierelle. Ihan vilkaista siinä samalla, mitä sen sanoo tämä. Tuossa vaikka alaviitteinen tämä Aapeli, niin katsotaan, jos siinä on Aapelin kommentteja. Mutta olkoon, en ole teitä rasittanut, mutta koska olen viekas, olen teidän petoksella kietunut pauloihini. Olenkohan etuillut kustannuksellanne kenenkään välityksellä, jonka olin luoksenne lähettänyt? Hetkinen, mulla katoi tuo
tossa. Kehotin Tiitusta ja lähetin veljen hänen kanssaan. Eikä Tiitus ole etuudet kustannuksellanne, emmekö ole vaeltaneet samassa hengessä, emmekö samoja jälkiä. Luuletteko jälleen, että puolustaudumme edessänne, puhumme Jumalan edessä Kristuksessa, mutta kaikki teille rakennukseksi, rakkaani? Sillä pelkään, etten tullessani ehkä tapaa teitä sellaisena kuin tahdon, ja ehkä te tapaatte minut sellaisena kuin ette tahdo, että ehkä on riitaa, kateutta, vihaa, juonia, panetteluja, juoruja, pöyhkeitä, pöyhkeilyä, epäjärjestystä. Niin että kun taas tulen, Jumalani nöyryttää minua tähtenne, ja te joudun murehtimaan monien vuoksi, jotka ennen ovat synnissä eläneet, eivätkä ole katuneet sitä saastaisuutta ja haureutta ja istautta, jota ovat harjoittaneet. No joo, tämä voisi olla ihan hyvä näin. Tämä on tämä 12 luku, ja turhan pitkiä videoita on helpompi katsoa, jos mä yritän nämä pitää siinä noin puolen tunnin mittaisina. Niin tämä on 20 jotakin päälle. Tosi pienellä toi teksti tuossa, mutta ehkä 26 minuuttia tai 24 minuuttia. Okei. No niin. Eli suosittelen tätä MyBible-appia. Tämä on siunaukseksi ja tällä voit vertailla eri käännöksiä. Voihan tästä vielä ottaa, kun tässä on aikaa siihen puoleen tuntiin, niin kääntää vaikka toi. Tässä on taas näitä alkukielisiä sanan merkityksiä tuossa, niin kuulostaa vielä. Marissa vielä muutaman minuutti on. Hetkinen. Eli tuosta mä nyt kopioin nämä, mitkä mä oon valinnut tässä. Ja sitten sen jälkeen mä menen tuosta sinne kääntäjään ja mä liitän sen tekstin sinne. Panan vanha teksti pois. Niin se tulee tuosta vähän nopeammin. Sillä minä pelkään, etten löydä teitä niin kuin haluaisin, kun tulen, että te olette ja että te ette löydä minua, kun haluaisitte. Pelkään, että löydän keskuudesta riitaa, ryhmittymiä riitoja. No se sitten on, tuo tarkoittaa toi alkukielen sana sitäkin, ryhmittymiä, kateutta. Halua saada sitä, mitä toisella on, ja sairasta halua, että toinenkin menettää sen, mitä hänellä on. Tuollaista en ole koskaan ajatellutkaan, että tuollaistakin voisi olla, mutta se kuuluu nähtävästi tuohon kateuteen. Koska se on noissa suluissa, niin se on silloin niin kuin tämä kateutta. Alkukielisen sanan merkitys on myöskin tämä. Se on aika inhottavaa tuommoinen, mitä tuossa on sanottu. Hallitsematonta kiukkua ja sitten siihen sisältyy vihaa, raivoa, itsekkyyttä, itsekeskeisyyttä, panettelua, juoruja, ylpeyttä, mahtailevuutta, ylimielisyyttä ja epäjärjestystä. Kyllä minä pelkään, että Jumala nöyryttää minua teidän edessänne, kun palaan, ja minun on surtava monia, jotka ovat tehneet syntiä menneisyydessä, eivätkä ole kaatuneet epäpuhtautta, seksuaalista epäpuhtautta ajatuksissa ja teoissa, turmentunutta elämää, keskittyminen enemmän moraaliseen epäpuhtauteen kuin ruumiilliseen tekoon, seksuaalista siveettömyyttä, haureutta, aistillisuutta, irtiottoa, itsetyydytystä ilman moraalisia rajoja. Eli tässä nyt jollakin tavalla tämä aistillisuus. Tämä täytyy ymmärtää näin. Tässä on mainittu tämä sana aistillisuus tuossa kuvan yläpuolella, niin irtiottoa, se sisältää myöskin itsetyydytystä ilman moraalisia rajoja, jota he ovat harjoittaneet, hemmotelleet menneisyydessä. Katsotaan tästä. Voisiko tuon vielä... No näin se nyt sitten on. Joo. No joo. No niin, mä otan tähän vielä Isän meidän -rukouksen. Sehän löytyy tietysti Matteuksen 6 ja Luukas 11. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyytetty olkoon sinun nimesi.
Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaissa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia. Iankaikkisesti, aamen. Ja meillä on onnaa rukous lauantaisiin. Jos olet rukoilijatyyppi, niin tervetuloa rukoilemaan meidän kanssamme. Ja jos olet kristitty, jolla on joku ongelma, sairautta tai jotakin muuta, tarvitsisi työpaikan tai koulutuspaikan tai mitä tahansa, niin tule mukaan meille, niin me autetaan sua, me rukoillaan sinun puolesta. Meillä on Jumala, joka kuulee rukoukset ja näin. Ja sitten tietenkin meille voi tulla myöskin tulemaan uskoon Jeesukseen, jos sä koet, että sinua kiinnostaa nämä hengelliset asiat ja että sä haluaisit tehdä parannuksen ja haluat päästä taivaan iloon. Niin se edellyttää uskoon tuloa Jeesukseen ja sitten myöskin parannuksen tekoa. Jos olet vanhempi ihminen, niin silloin ehkä osaat kouluajoilta vielä ne noin 10 käskyä. Se on ensimmäinen, mitä ajatellaan parannuksen teosta, plus sitten tietysti koko Uusi testamentti, mutta uskoon tulo on sellainen, että siinä ei kysytä mitään muuta kuin vaan haluaa tulla uskoon Jeesukseen, niin saa kaikki syntinsä anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Otetaan tähän vielä se uskoon tulo Raamatun kohta. Eli vaikka nyt tuosta toivokoilon mukaan, niin se löytyy tuolta roomalaiskirjeen 10. luvusta. Ja olisiko se tuossa 9. jakeessa. Jos sinä näet suullasi tunnustat Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleesta herättänyt, niin pelastut. Sillä sydämellä uskoen tullaan vanhuskaaksi ja suulla tunnustaen niin pelastutaan. Jos tämän voi tunnustaa ääneen ja uskot siinä, että on kysymys nimenomaan Jeesuksesta, joka Golgata ristillä kuoli meidän kaikkien syntien tähden, niin ja tunnustat Jeesuksen Herraksesi, niin silloin sinä pelastut. Siitä alkaa tämä uskon tie. Näin. Onhan tuossakin nyt näitä merkityksiä jonkin verran, jos toi tuosta vielä käännetään, niin tuliko se nyt varmasti tuosta lähtee leikepöydälle ja sitten mennään, niin laitetaan se tonne. Ja täällä on näitä alkukesten sanojen merkityksiä, eli sinut pelastetaan, sinä pelastut, siis pelastuminen, sinun paraneminen ja sitten katsotaan vielä tuosta, no se on niin kuin palauttamme vietä ikuisuuden Jumalan kanssa, se sisältää niin kuin alkukesten sanan merkityksiä taas kerran, mäkin olen tiennyt tuon, että siinä on myöskin tuo parantuminenkin. Jos suullasi tunnustat Jeesuksen Herraksi ja ajattelet ja toimit Jeesuksen tavoin ja annat hänen olla kaiken Herra. Tämä Herraksi tunnustamisen merkitys on nyt tässä tämän alkukesken sanan merkitys. Ajattelet ja toimit Jeesuksen tavoin ja annat hänen olla kaiken Herra. Eli se on täällä näin, että jos mä luen tuosta, mistä se alkaa. Omri medin mun petsenner, Jeesus som Herre tänker. Tänker o ajerar samma sätt som Jesus och låter honom vara herre i allt. Och i ditt hjärta tror, litar, förtröstar på att Gud har uppfattat honom från det döda. Näin se on. Ja uskot ja luotat sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänen kuolleista. Tässä on pelastus ja vielä vähän tarkemmin selvitettynä. Meillä on onlarukous lauantaisin. Otetaan vielä tähän toi onlarukouksen sivu. Jos se kellonaika tai viikonpäivä joskus muuttuisi, niin sekin lukee sillä sivulla, mutta toistaiseksi se on lauantaisin. Se on erittäin hyvä päivä meille. Eli mä menen tästä nyt nettiin. Niin vaikka tuolla. Tämä on Brave tietoturvaselain ja pannaan tuonne se nimeni vaan jollekin sivulle, mutta tuosta niin online. Se nyt löytyy mun laitteesta näin helposti, mutta sivu on tämä biblecenter.se ja sieltä sitten löytyy tämä online-rukous. Tänne pääsee netin kautta. Meillä on joitakin tullut mukaan ihan Jumalan kutsumina ja Jumalan lähettäminä ihan vaan tuosta linkistä meidän kokouksia. Sinne voi tulla myöskin kesken kokouksen, ei sekään häiritse.
Saattaa kestää joskus tunninkin yli ton kello 21 tai puoli tuntia yli, jos pyhänkin vaikuttaa, niin silloin me jatkamme. Emme halua keskeyttää sitä pyhän hengen toimintaa. Yleensä silloin on kaikilla ihmisillä niin hyvä olla, ettei myöskään ihmiset halua lähteä pois. Tietenkin jollakin voi olla kiire lähteä ja näin. Otamme myöskin Herramme Jeesuksen Kristuksen ehtoollisen joka kerta onnarukouksessa, eli varaa ehtoollisvälineet mehua tai viiniä, mehu riittää, ja sitten maaleata leipää, joka ei siis ole haapanta. No näin, ja tuosta linkistä pääsee sinne Zoomiin sitten aukioloaikoina, ja se on nyt toistaiseksi, tuossa lukee 8.45, mutta se on 8.30, mä nyt, tässä on 2024 vuoden tammikuu, kun tein tätä videota, niin se on nyt näin, että se on joulukuussa jo ollut näin, että me avataan 8.30, jos joku haluaa tulla juttelemaan vähän aikaisemmin, tai kertoo siinä, voidaan kysyä vähän kuulumisia, mitä on tapahtunut, ja keskustella vähän noin muuten. Ikään kuin olisimme siinä sitten seurakunnan eteisessä sillä hetkellä ja sitten aletaan rukoilemaan kello 19. Tervetuloa onlarukoukseen. Jumala haluaa, että me pidetään tätä ja Jumala pitää yllä, mutta tietenkin tässä tarvitaan rukoilijoita ja olen kiitollinen Jumalalle, että meillä on rukoilijoita tässä mukana. Se onkin tärkeää, että se on juuri sellainen kuin se on, että meillä on yksimielisiä rukoilijoita, niin silloin rukous on voimakasta. No niin, siunausta Jeesuksen Kristuksen nimessä.